Joo. Elikkä nyt olisi torstai-ilta ja 15.06 ompi kello. Joo. Joo, nyt voisi tätä tämmösen testata sitten. Tämmösen sipsipussin kävin tuolta K-supermarketista ostamassa tän. K-supermarketista. Tää on tämmöstä uutta Estrella on tämmöstä. Estrella Cheeseburger Chips, elikkä ne on niinku vastagrillatun juustohampurilaisen makuisia poimuperunalastuja. Eli ne on niinku juustohampurilaisen makuisia. Varmaan aika mielenkiintoisen makuisia kyllä, että en olekaan ennen juustohampurilaisen makuisia sipsejä maistanutkaan. Jotain tämmösiä limited edition, eli nää on ilmeisesti jotain, näitä on tietysti tietyn aikaa vaan, että Voice of Finland limited edition. Näitä ne oikein kostaa 2 kappaletta, niin saa Voice of Finland voittien hittisinkun niistä löytyvillä koodeilla. Joo, no voin tehdä semmoset kiinnosta. Maistetaan sitten. Voi olla aika mielenkiintoisen makuisia tosiaan, että maksukohan nää jotain 2,44 tai jotain. Jotain sen verran nää makso. Tai tämmönen makso. Aika ison kokoinen pussi tää kyllä on. Nyt kyllä tää on niinku ihan hintaan nähden kyllä ihan hyvä kokoinen pussi. Joo, maistetaan sitä. Valmiiksi aukassut tän jo, niin ei tarvitse tässä aukasta. Ja taas täältä. Ainakin hyvä tuoksu tulee ainakin. Just semmonen juustohampurilaisen tuoksu. Täältä nyt saisi tämmösen sopivan kokoisen. No niin. Siinä. Näyttää kyllä aika herkulliselta. Maistetaan sitten. Se on semmoinen jännä maku. Just niinku semmonen just semmonen niinku grillattu joku. Just semmonen niinku grillatun hampurilaisen. Just semmonen, tää nyt maistuu nyt semmoista, että tää on niinku just grillattu. Semmonen grillimäinen maku. Nyt taas vielä toinen. Just niinku semmosen grillatun hampurilaisen tässä maistuis. Semmonen grillimäinen maku. Erittäin hyviä näin kyllä on. Mutta ei tässä nyt se juusto nyt ei hirveästi kyllä maistu. Ehkä pikkusen. Ehkä edes pikkusen se juusto maistuu, semmoinen pieni maku siinä on. Mutta vähän nyt semmoinen grillimäinen maku enimmäkseen. Nämä on kyllä tosi hyviä. Sopivasti suolaakin näissä on. Kyllä ne on ihan hyviä itse asiassa. Yllätyin. Näihin jää kyllä koukkuun helposti kyllä. Tosi kiva semmonen grillimäinen maku näissä on. Nää on just semmosen niinku just grillatun jonkun makuisia. Siltä ne just maistuu. Ihan hyvin maustettukin. Just tämmösiä sopivan, näin niinku semmosia liian mausteisia, että ne on semmosia sopivia, mistä mä tykkään. Just tämmösiä niinku mietoja tämmösiä. Kyllä ihan 5/5 voi antaa. Kyllä ne ihan hyviä on, että kannattaa se todellakin ostaa. Et suosittelen kyllä todellakin ostamaan, että on kyllä tosi hyviä. Kyllä, ne 5/5. Estrella Cheeseburger Chipseille. Joo, kyllä. Erittäin hyviä. Joo, näihin sipsimäisiin, juustohampurilais-sipsimäisiin tunnelmiin. Täältä tähän.